pitäisi laittaa nuo valot palamaan. Ja mun tosiaan ollut valot tässä noukalla, niin jokka on ollut. Tänne vissiin tuloa johdot jostakin. Vai tuloako? Tuohon pitäisi saada jotenkin yhdistettyä. Tuohon pitäisi saada yhdistettyä ne piuot. Oli pitkä jenka. Täällä lähdet. Eli tuohon nyt pitäisi löytää sopivat liittimet. Mahtaako tuo mennä tuonne? Joo. Aika yksinkertaista. Tuosta nyt vain sitten noin. Jospa laitettaisiin tuosta. Laitetaan tuohon noin. Todennäköisesti mä vielä uusin nämäkin johdot, kun mä uusin tähän sähköjohdot, niin sitten kaikki.
Ja jospa tämä pistetään nyt tuohon. Se pitää pistää tuolta reiästä. Tämä olisi nyt tuonne alhaalle. Se on nyt tuonne alhaalle. Tuosta samasta piuhasta pistetään tuon toiseen alhaalle. Silloinhan niiden pitäisi olla niin kuin toimia yksi. Yhteen. Mä vien tosiaan tämän sinne. Maalarille tämän traktorin, niin se saa laittaa tuon konepellin hyvähän iskuun ja maalata sen. Sitten mä haen sen joskus, kun se on ne tehnyt, niin pois. Ja sitten mun pitää säätää venttiilit ja vaihtaa nuo suuttimet moottoriin. Sitten mä tuon. Vähän on niinku ahdassa. Tämä ei ole oikeanlainen liittin, niin tuota pikkuisen painan näitä yhteen, niin se menee paremmin tuohon. Tämä tässä on tuonne. Sitten otetaan tästä toinen toiselle valolle piuhat. Sen verran tässä pitää saada valot pelaamaan, että kun mä ajan tuonne, tässä taitaa tästä jos se 5 kilometriä tulla, niin mun ajovalot toimii. Siinä on oikein tuota yleisellä tiellä pitää ajella, että saattaa olla, että tulee vaikka poliisit vastaan. Kyllähän muutenkin pitää valot olla kunnossa. Siinä mitään. Laitetaan sitten tuo. Se vielä.
Vähän muotoillaan tuota liitintä pienemmäksi. Noin. Sitten kun se tulee tosta, noin, se on tässä. Sitten vähän muotoillaan liitintä. Noin. Nyt se laitetaan sitten tuonne. Noin. Nyt sitten vielä se yksi johto. Hyvä tulee. Pientä muotoilua. Sitten muotoilua. Sitten laitetaan tänne. Jup. Ja sitten täällä on jäljellä tämä maaruutusjohto. Alkuperäinen. Nyt se sitten pitäisi laittaa tuonne. Noin. Tämä nyt sitten oli. Tämä oli nyt sitten vähän väärin. Tuo ja täällä oli sitten vielä se maaruutusjohto, mikä tulee tuohon. Sitten tämä
Sitten laitetaan tämä lamppu tähän. Sitten piuha. Sitten pitäisi laittaa tämä tänne. Varmastikin pitäisi tulla niin kuin näin. Noin. Meidän pitää kokeilla, pelaako siinä valot. Jee. Ne on lyhkäiset. Ne on pitkät. Jes. Nyt on sen verran ajovaloja, että ei aja heti kukaan mun päälle, kun mä sillä menen. Siinä on konepelli paikallansa. Jep. Sitten pistetään tämä tähän. No niin, nyt valo palaa ja vaikka nyt ei parkit ei toimikaan, mutta kun mä menen päiväsaikaan, niin jaha, siellä on ne mukavassa parkit päällä. Sitten kun mä laitan tosta noin, niin nyt siellä on lyhkäri päällä. Jes, jes, uudet palttimot ja kaikki. Tädä! On tosiaankin, tai nyt on tosi, poikki. Tästä puuttuu se pala, niin se siihen laitetaan ja siellä on se toinen konepelli siellä pajalla jo, niin siitä otetaan joku alkupää tai loppupää. Kummikone näyttää niin kuin ne on sopivan paremmin tähän. Ja sitten se maalataan komian punaiseksi. Ja sitten ajetaan kotia se. Todennäköisesti tulee kylvö puintiaika ja sitten tulee kyntöaika ja sitten pitää mennä raivaamaan mettää, mutta johonakin vaiheessa nuo suuttimet otetaan irti. Ne on ollut viimeiseksi vuonna 1977 irti. Mun on ammattikoulussa korjannut tätä traktoria. Silloin ne suutinkärjet hiottiin
yhtäkään ei laitettu uusiksi. Eli ne voi olla ihan alkuperäisiä. Mutta tämä käykin niin huonosti, että niin jotakin tarvitsisi tehdä. Eli kuten kuulitta, tämä ei ota kunnolla kierroksia, kun tämä röpöttää. Sitten en tiedä, mikä siinä syy on, mutta lähdetään nyt katsomaan ensiksi niistä suuttimista. Se voi olla syöttöpumpusta tai jostakin muustakin. Mutta nyt on ajovalot väliaikaisessa kunnossa, että mä voin tämän ajaa menemään, niin seuraavalla videolla sitten taas katsellaan, mikä voisi olla juttu. Moi! Nyt olisi sitten pieni pikkumassikka ajella. Tää vieressä sinne maalarille, että se korjaa sen konepellin. Saa sitten jatkaa myöhemmin jotakin muuta sen kanssa.